laitoa vastaankuulijuusi monen menee siellä kärki kaksikkona. Rintalinnan aamistuksen siellä kuljuun edelleen ja J.K. vaihtaa ensin kyllä. Tomijärven pääsee ja sitten suoraan. Vaihtaa Tomi eteenpäin! Sitä on ensin liittyy kärkiin. Todella vahvalla joukkueella Lapista Viri tässä liikenteessä. Christian Hauke kohti kolmannelle osuudelle J.K. Uka Reikin. Hyvin tulee myös J.K. Lettojärvi ja sitten Alavesta Pirin anturina on Eetti Jokela. Yhdessä vuoteen Jätkän Kasi. Ja sitten Matin kerro yhdessä vuoteen Suomessa. Matka nousee, kun Matin kerro ohi. Tosi tiukkaa on. Ja kyllä Alavesta Pirin tässä on Eetti. Tässä ei nähdä 5-3.